Kristin pallaan. Sylimarlin. Menee Se on purje-eväkala. On se lohen väsytyksen perkelit, se on jännä, kun se on No. 10 lahki. Kyllä se kuule, kun se Missä menee kello on? 200 metriä. Vapaa. Sitten, Sä elänyt pelleily. sitten vaan irtomaan. Iske saa maistaa väsytystä. Se on hyvä. Ei se varmaan enää tämän jälkeen. Tässä on pois niinku ison kalan kanssa tässä, niin se on niinku Täällä on rauha. Ei rauha, ei mitään kiire siinä. Kunhan löysiäisille antaa. Viimaisen löysi. Se nykäs. Tää muuta kiirettä siinä ei oo. Ensimmäisen kerran kun se saa hatkua omaa happia, että se saa päätä vähän pinnalla piettä, silloin se. Onhan se nyt käynyt jo 2-3. Nyt kun se tohon se tulee. Ja se väsyy, niin se tulee ihan kiinni. On se jo vähän väsynyt. En tiedä. Kovin on virkiä poika. Hormonia pitää. Ukki vainaa sanoo, yleensä onkin prihat. Mikä? Yleensä onkin prihat. Sitten rannikolla ajaa. Eiköhän tää rupia tää leikki hauen kupin kanssa riittää. Merkelemään haukia ikinä. Eikä tämmösiä oo haukia. Kato. Siellä on sukellusvenne. Se kato. Tää on pakkolla iso hauki. On se komia. Mä katsoin sitä selkkä, niin ei tuohon hankasseen sovi nimittäin niistä. Onko Ei se pitkä on, se on läski. Voitko sanoa, että on yli 5 kilonen? On varmasti yli 5 kiloa. Tässä on meillä punttarikin. Voidaan mitata. Lähetään vaarille tehdä. Koska pannaan se hauki. Ja ruvit kun pyrstötä päälle. Mä menin koukuttaa omasta vennestä. Mä en tiedä, että tuo tämmösiä Tää kalaa. on koukattavaa kalaa, mutta Oo, melkein ihan polonen tuo haavi. nyt on taas pinnassa. Katsotko sen selekki? Se on kun sukellusvene. Onko se alo? On perkele vahva. Ei se silleen näytä pitkältä. Paksu on kyllä. On se toinen. Villisika. Kyllä se nyt väsyy, on se väsynyt. On tämmöistä, otetaan pois. Otetaan pois se. Pitää siimata, saada. On, joo, nyt me saa. Se on hyvät koukut. On perulainen iso hauki. Joo, on hauki. Ei se sovi tänne puolelle, vaan mä otan sen pois. Se on sellainen hauki. Ihan älytys sika. Älytys sikaa. Ui se On. Se on muuten 10 kilon hauki, ihan varmasti. Ei, pakko. Rahan tänne lähdetään. Saatana paavot. Vähän kun sä oot lähellä, pakko ottaa, niin eihän tuo sovi saatana pyrstä tuonne haalle. Ota Se on pää muuten 10 kilon hauki. Pääsi tuo Pekki 10 kertoo. Se sai sen mummon 12 kiloa. On vahva kala. Näettekö te kyllä? On se kyllä iso. Ui se Se on taas jätkä näin. Jes! Kattokaa mikä kokoinen hauki. Jumala, tuleeko sinun vitsalle? Herra Jumala. Tää on kännykkäkameralla kuva ja vaan jollekin viesti maailmalla. Herra jees. No.